Kun pelästyin. Tai no siis en pelästynyt, vaan olin ihan tylsistynyt äsken. Ja nyt tuli takaisin valot. Anteeksi siis, sähköt tietty. Sähköt takas ja laitan noin vidit nyt YouTubeen. Tai no siis, te kun... vittu. Anteeksi. Niin, pitäis opetella puhumaan suomea. Niin, että te kun katsotte tätä videoa, niin ne videot on kyllä tullut jo YouTubeen ennen tätä videoa. Mutta eli siis, mä laitoin ne videot nyt YouTubeen. Onneksi, ja ei oo enää mitään probleemaa. Että semmoista. Tosin kuka näitä videoita kattoo reaaliajassa kumminkaan. Ei sillä ole niin väliä, mitä mä tässä nyt selitän. Eihän tässä ole mitään erikoista. Joo. Elikkäs kattokaa noi videot. Kattokaa toi video. Ja kattokaa sen jälkeen toi video. Nämä 2 videoa on ne mun live-kommentarivideot. Ja tossa keskellä ruutuu nyt on se mun sähkökatkosvideo. Kattokaa sekin. Ihan huvikseen, siinä on pikkasen ja kaikkea jutustelua. Jos ette oo vielä nähnyt. Joo, ei tässä mitään. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin.